on ollut tosi kiva päästä tapaan näitä lapsia, jotka on saanut stipendin tänne ja kuulla heidän tarinoitaan. Ja kiva on ollut, että kyllä noiden lasten semmoinen innostus ja energia tarttuu. Ja hauskaa oli päästä kokeilemaan suppausta, joka oli mullekin ihan uusi juttu. Ja toi Flow Parkki. No ja se oli mukava, Jolle oli varsinkin mukava. Itse olen joskus pienenä poikana sama ihailu muita urheilijoita ja mä ymmärrän hyvin, millaista se on heille olla, tulla meidän eteen ja omien idoliensa eteen ja päästä tekemään asioita meidän kanssa. Kaikkea, että tuossa alussa oli vähän sellaista jännitystä ilmassa, mutta sitten se kyllä hävisi tosi nopeata, kun päästiin yhdessä touhuamaan. Oli tosi mukava ja kiva tavata muita nuoria urheilijoita ja tulevaisuuden lupauksia. Aivan mahtava meininki meillä on täällä leirillä ollut ja ihana nauttia liikkumisen riemusta, urheilemisesta näiden nuorten kanssa. Että kaikki tekeminen, mitä ollaan yhdessä tehty, niin on kyllä on maistunut niin mulle kuin nuorillekin, että joka hetkestä on yhdessä nautittu. Oli se ihan hauskaa, että en mä kauheasti ole sauva juossut kanssa. Saisi sitäkin kokeilla ja kyllä sai sykkeen nousemaan aika korkealle. Täällä on ollut tosi kivaa, että on paljon uusia kokemuksia ja uusia kavereita. Että niinku just kattonut pienestä asti niinku ylöspäin, niin oli hienoa tavata. Se on ollut kyllä hieno huomata, että kaikki on täällä niinku hyvällä asenteella mukana, että jengi auttaa kaveria, on niin paljon eri ikäisiä ja tulee hyvin toimeen keskenään ja kaikki on niinku, kaikilla on se sama joku yhdistävä tekijä, niin se urheilu.